Kello 11. Sitten taustalta näkyy, messuhalli on tänään aika ruuhkainen. Tuolla on futisturnaus ja yleisurheiluporukkaakin on pirusti. Tänään on aika kireet treenit, koska hallikausi alkaa tasan ensi viikonloppuna. Ensin painellaan kestojen kanssa Jaakko, Kalle, Kiia ja Veronika paikalla. Perinteinen 3x5x200, 1.15. Palautussarjapalautus 5 minaa ja pikkasen keskimääräistä 8 kisavauhtia kovempaa tarvitsisi koko treenin keskiaika olla. Sarjoittain aina tahti kiihtyy. Sitten sen jälkeen Alisa ja Samuli, mukana myös 2 guest staria. Laaksosen Mikko ainakin osittain treenissä ja Raitalan Kalle kokonaan. Treeni on 250 satku ja 80. Niin sanotusti jalka suorana, eli nämä tiskissä. Palautukset 12 minuuttia, että saadaan kunnolla tehoja irti. Näillä mennään, katsellaan millas tulee. Thank you.
homma pulkassa, melko heviä settiä ja tuossa jätkillä myös legendaarista porilaista örinää viimeisen vedon jälkeen. Koutsi erittäin tyytyväinen, hyvät vauhdit. Alisa joutui valitettavasti lopettamaan polvikivun takia reenin kesken. Nyt pitää selvittää, mikä polvea vaivaa. Kaksi ekaa vetoa meni hyvin. Kallella pieniä ongelmia hengityksen kanssa, mutta hyvinhän tuo viimeinen veto luiskahti. Tästä jatketaan hommia ensi viikolla.